Aika, jota elämme, on todellakin hyvin erikoista. Ihmiskunta on jo vuoden toista saanut kärvistellä sellaisen meille täysin tuntemattoman suureen kanssa kuin koronavirus, joka tuntuu ottaneen yliotteen meistä kaikista ja saaneen koko maailman ja lähes koko ihmiskunnan polvilleen. Ja samaan aikaan tietenkin sitten esitetään kysymyksiä, että miksi tällaista nyt taas sallitaan, mistä tällainen on lähtöisin ja kuuluuko tällainen myöskin sitten raamatullisiin lopunajan ilmiöihin. Lopunajat ovat tietenkin asia, joka meitä kaikkia kiinnostaa. Saan tuostakin vastata kysymyksiin, koska Herra tulee, se on se yleisin. Ja koska tulee sitten tämän maailman ajan loppu ja niin edelleen. Ja milloin tämä virus nyt sitten saadaan päättymään, aivan kuin itselläni olisi siitä sen enempää tietoa. Lopun aikoihin kuuluu tavattoman voimakkaita tällaisia yhteiskunnallisia merkkejä ja myöskin luonnossa esiintyviä. Niin kuin me hyvin Raamatusta tiedämme, kun katselemme, mitä meidän vapahtajamme itse kertoi lopun aikojen suurista ilmiöistä, maanjäristyksistä, tulivuoren purkauksista, tsunameista, tulvista, jotka ovat jo tämän päivän otsikoita lähes joka ikinen päivä. Niihin liittyy myös kulkutauti, rutto, tällainen pandemia, joka voidaan hyvin liittää vaikka tähän koronaan. Siltikään ei näistä tapahtumista voida vetää sellaisia johtopäätöksiä, että lopunajat olisivat nyt käsillä. Ensi viikolla tulee maailmanloppu. Jeesus noutaa omansa viimeistään syksyllä, niin kuin olen kuullut monen väittävän. Meidän kuuluu näitä asioita tietää. Meidän kuuluu toki seurata aikain merkkejä. Ja Israel on eräs sellainen kello, jonka viisarit liikkuvat kutakuinkin maailman tapahtumien kanssa yhtä aikaa. Kun me seuraamme tapahtumia, mitä Israelissa tapahtuu, seuraamme niitä profetioita, jotka ovat vielä toteutumatta, niin me huomaamme, että tuolla osa-alueella löytyy vielä paljon sellaista, joka on vielä edessäpäin. Siksi nopeiden tapahtumien ja tällaisten johtopäätösten tekeminen ei ole kovinkaan suotavaa, mutta aikain merkkien seuraaminen toki on sitä. 80 vuotta sitten kysyttiin, missä olit Jumala, kun sinun kansaasi surmattiin natsien toimesta holokaustin yhteydessä. Tänään kysytään, missä olit Jumala, kun, tai missä olet, ja miksi sallit tällaisen koronaviruksen jyllätä ihmiskuntaa häiritsemässä ja surmaamassa miljoonia ihmisiä. Aivan kuin me syyllistäisimme Jumalan sen vuoksi, mitä langennut ihmiskunta on itse onnistunut aikaan saamaan. Ja toisaalta voidaan jotkut kysyvät, että miksi Jumala on sitten antanut sieluviholliselle näin voimakkaan vallan, että se saa toimia tällä tavoin. Näitä tällaisia kysymyksiä on esitetty jatkuvasti ja enkä ollenkaan epäile, etteikö jatkossakin tultaisi vielä esittämään. Aivan kuin Jumalan tehtävä olisi toimia ihmiskunnan epäonnistumisien korjaajana, korjausmiehenä, sitä mukaan kun ihmiskunta saa itse itselleen aikaan tällaisia onnettomuuksia, niin Jumala sitten syyllistetään ja vaaditaan häntä korjaamaan nämä asiat. Enkä tähän nyt halua puuttua sen enempää. Mistä tuo virus on lähtenyt, onko se lähtenyt sitten Wuhanin sotatekniseltä laboratoriosta vai lepakkoressukasta paikallisella torilla. Joka tapauksessa ilmiö on nyt tullut, en sano, että se on tullut jäädäkseen, sitä en tietenkään tiedä, mutta joka tapauksessa sen vaikutus näkyy globaalisti, siis maailmanlaajuisesti. Sen olen myös ajatellut tässä tämän 1,5 vuoden aikana, että onkohan Jumala antanut tällaisen herätysruiskeen, tällaisen herätyskellon soida meidän sisimmässämme ymmärtämään, että tällaiset ilmiöt ovat kuvattu Raamatussa. Ja niiden pitäisi herättää kristikunta
toimimaan ja ymmärtämään, miksi me olemme kristittyjä. Voisin melkein sanoa tässä viimeisen parin, kolmen vuosikymmenen aikana, kun olemme kiertäneet vaimoni kanssa satoja, jopa tuhansia seurakuntia, että kristikunta on kyllä valmis tulemaan, kokoontumaan, kuulemaan Jumalan sanaa. Mutta väittäisin, että hieman passiivisempi lähtemään toteuttamaan sitä lähetyskäskyä, jonka meidän vapahtajamme meille on antanut. Menkää kaikkeen maailmaan ja tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Tämä on jäänyt taka-alalle, aivan kuin sanan kuuloon tuleminen riittäisi meidän hengelliseksi ravinnoksi, jota tietenkin se onkin ja pitääkin olla näin. Mutta tämän sanoman vieminen eteenpäin kaikkeen maailmaan niille ihmisille, jotka eivät vielä tunne Kristusta, sen pitäisi olla seuraus siitä, että me olemme saaneet vastaanottaa pelastuksen ilmaisena lahjana. Olemme saaneet vastaanottaa jotain sellaista, johon me emme ole kyenneet ansaitsemaan yhtään mitään. Toivottavasti tällainen virus, jos siitä jotain hyviä puolia koettaa saada aikaan, voisi olla tällainen herätys ymmärtämään, että tällaisestakin asiasta on meidän vapahtajamme meille jo aikaisemmin ennakoinut, ja nämä liittyvät erottamattomasti lopun aikojen kuvioon. En sano, että se on tämä, koska emme tiedä, kuinka paljon voimakkaampia maanjäristyksiä, tsunameja, tulivuoren purkauksia, tulvia, ilmastonmuutoksia ja pandemioita vielä on edessäpäin. Mutta tämä on eräs sellainen, joka on todellakin maailmanlaajuinen puheenvuoro ollut nyt viime aikoina. Eikä Israel ole ollenkaan siltä säästynyt, vaikka tuo valtio olikin eräänlainen edelläkävijä tämän viruksen torjuntaan liittyvissä asioissa. Heillähän oli todella eräänlainen malliesimerkki, miten asioita tulee hoitaa. Miten asioita sitä tulee hoitaa? Tällä hetkellä siellä velloo neljäs vaihtoehto viruksista tai muunnos, ja maa on lukossa ja toivottavasti mahdollisimman pian aukeaa, että päästäisiin taas sinne juhlimaan ja viettämään näitä ikimuistoisia hetkiä myös tuossa maassa. Viime vuosien aikana, viimeisten parin kolmen vuoden aikana, Israel on kokenut tavattoman suuria myllerryksiä niin sisäpoliittisesti kuin myös ulkopoliittisesti. Ne asetelmat, joita meille Raamatussa kuvataan, myös jotka liittyvät lopun aikojen kuvauksiin, niitä, jotka vielä odottavat meitä edessäpäin, ne ovat asettuneet vähitellen paikoilleen. Tekisi mieli sanoa, niin kuin Leo Meller käytti erässä puheenvuorossa, suorastaan kiusallisen tarkasti Jumalan profeettiat asettuvat kohdilleen. Otan huomioon sentään niiden aikaväli, sellainen 2,5–4 000 vuotta. Ja me, tämä sukupolvi, olemme todistamassa useankin tällaisen profetian, joka on tähän saakka ollut mahdotonta. Ei ole, elementit eivät ole olleet kohdallaan, niin ovat todellakin osuneet ja asettumassa niille paikoilleen, jonne Jumalan suuri palapeli on niitä tarkoittanutkin. Ja tässä juuri Jumalan omaisuuskansa Israel astuu kaikkein näkyvimmin näyttämölle. Miten se itse onnistuu omassa tehtävässään? Miten se onnistuu siinä tehtävässä, joka sille alun perin annettiin pappisvaltakuntana? Sen me tiedämme, että tuo tehtävä tai tuohon tehtävään he suorastaan epäonnistuivat ja joutuivat hajannukseen, joutuivat jäähylle muutamaksi vuosituhanneksi tai sadoiksi vuosiksi kuitenkin. Mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että Israel ajankellona ja Jumalan työkaluna tulee vielä olemaan tavattoman suuressa merkityksessä ennen kuin asetutaan sille aikajanalle, josta sanotaan tai josta alkaa 1000-vuotinen valtakunta millennium, ja johon liittyy myös Kristuksen fyysinen paluu maan päälle. Tällä hetkellä me seurakunta, me olemme se Jumalan työkalu,
jonka pitää esillä tietoutta Jumalasta, tietoutta pelastuksesta, joka on mahdollista vain Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Ja tämä koskee kaikkia kansoja. Se koskee myös juutalaisia. Se koskee muslimeja. Se koskee niin Grönlannin alkuperäiskansaa kuin Australian alkuperäiskansaa. Se koskee siis kaikkia kansoja. Ja kaikille kansoille tulee tämä hyvä sanoma iankaikkisesta elämästä. Se tulee viedä perille. Ja vasta sitten tulee loppu. Niin kuin tuo vuosi sitten ilmestynyt teokseni kannessaan kuvailee. Asetelmat, joita me tänään katselemme Israelissa. Minulta kysyttiin tuossa jo useankin ystävän toimesta, että voisinko hieman niitä kertoa. Ajattelin kylläkin pysytellä hyvin voimakkaasti hengellisissä, messiaanisissa aihepiireissä näissä kahdessa raamatutuntiosiossa, mutta ymmärrän, että meitä kaikkia kiinnostaa tavattoman paljon nuo asiat, jotka nyt ovat aivan viime kuukausien aikana nousseet esille Israelissa ja Lähi-idässä. Israelissa on tietenkin meitä kaikkia jo varmasti, tai olemme tietoisia se heidän uudesta hallituksestaan, jossa tämä nykyinen hallituskoalitio sitten onnistui vihdoin ja viimein syrjäyttämään 15 vuotta valtaa pitäneen pääministeri Benjamin Netanyahun. Palaan häneen aivan hetken kuluttua erään profetian muodossa. Ja nyt sitten on uusi hallitus, joka on todella untuvikko siinä merkityksessä. Verrataan sitä edellisen pääministerin valtavaan kokemukseen ja valtavaan tietomäärään ja valtavaan tuttavapiiriin eri puolilla maapalloa ja maailman johtajia. Se on asia, jota ei epäilemättäkään nämä hänen haastajansa ottaneet ollenkaan huomioon, sillä Israelin ja Venäjän suhde vain esimerkkinä oli käytännössä Netanyahun ja Vladimir Putinin välinen suhde. Ja se perustui molemmin puoliseen luottamukseen. Ja se perustui Venäjän puolelta siihen luottamukseen, että Israel pitää itse hallussaan sen oman päätösvaltansa, miten he toimivat heidän naapureitaan vastaan tai yleensä ulkopolitiikkansa suhteen. Ja sen vastapainona nyt tämä uusi hallitus teki tietynlaisen poliittisen mahalaskun ulkoministeri Lapidin suulla ilmoittaessaan, että Israel ei tule aiheuttamaan Yhdysvalloille minkäänlaista yllätystä omien ulkopoliittisten toimiensa suhteen. Toisin sanoen, Israel konsultoi aina ennen kuin se tekee mitään suurempaa iskua mihinkään suuntaan. Tällainen viesti sai välittömästi Vladimir Putinin hermostumaan ja hän ilmoittikin, että tästä edes Israel ei nauti samanlaista luottamusta Venäjän suhteen kuin mitä on kuluneet 15 vuotta olleet voimassa. Tämä vain pienenä esimerkkinä, sillä Venäjä, joka kuuluu auttamattomasti ja selkeästi eräksi suurimmaksi lopun aikojen poliittiseksi ja sotilaalliseksi toimijaksi, se on tullut tuonne Lähi-itään, Keski-itään ja se on tullut sinne jäädäkseen. Se on siellä ja pysyy. Ja se vahvistuu, kuten profeetta Danielkin on sen jo aikanaan ilmoittanut 2500 vuotta sitten. Siellä on jo venäläiset sotalaivat siellä Syyrian rannikolla kahdessa eri satamassa. Ja se me löydämme Danielin profetiasta eräänä tällaisena asetelmana, joka liittyy koko tuohon lopun ajan suureen palapeliin. Se on hieman hämmentävää, että vain oltua muutaman viikon vallassa tämä nykyinen hallitus on todellakin onnistunut tekemään myös jotain sellaista, jota ei koskaan milloinkaan Israelin nykyhistoriassa ole tapahtunut. Ei ollut kuin muutamia viikkoja sitten, kun maailman kaikkein polttavin piste, kuka mahtaa arvailla, mistä on kysymys. Jos arvaat temppelivuori Jerusalemissa, arvasit oikein. Sillä se on ja se tulee olemaan tämän maailman
kaikkien aikojen suurimpien temmellysten polttopisteessä. Ja miksi se tulee olemaan polttopisteessä? Siksi, että se on ainoa paikka koko tämän telluksen pinnalla, johon maailmankaikkeuden luoja on itse asettanut oman pyhän nimensä asumaan ikuiseksi ja yöksi. Ja tätä koetetaan nyt häneltä viedä pois tavalla tai toisella. Ja tietenkin vastustajana on sielujemme vihollinen, joka on näissä asioissa hyvin aktiivinen. Temppelivuorolla tapahtuu aina. Joka ikinen pienikin liike siellä hermostuttaa ympäröivät arabivaltiot ja paikalliset muslimit ja islamistit, joita on aivan riittävin siellä. Hamas reagoi välittömästi Temppelivuoren tapahtumiin, aloittaa rakettiiskut ja nykyinen hallitus on niissä voimaton. Se antoi juutalaisille luvan, sellaisen luvan, joka sille kuuluu Jordanian ja Israelin välisen rauhansopimuksen perusteella, siis vuodelta 1994, jolloin tuo rauhansopimukseen kirjattiin, että kaikilla uskonnoilla on vapaus harjoittaa omaansa myös Temppelivuoren alueella. Siitä on ehtinyt sitten kulua muutamia kuukausia tai ehkä vuosia korkeintaan, kun asia testattiin ja todettiin, että juutalaisilla mitään oikeutta sinne eikä kellekään muullakaan. Se on muslimien mielestä vain heille yksin kuuluva ja islamille yksin kuuluva pyhä paikka. No, olemmehan mekin melkein kaikki, jotka olette Israelissa käyneet, voineet käydä Temppelivuorolla. Ainakin joskus sinne pääsee vapaammin ja nyt se on ollut hieman rajoitetumpaa. Mutta kuitenkin nyt, kun oli tämä Tisha B'Av, eli tämä suuri murheen päivä, jona Salomonin ja Herodeksen temppeli tuhottiin, ja jona päivänä myöskin, siis avkuun 9. päivä juutalaisen kalenterin mukaan, kun se toteutui, niin silloin hallitus antoi luvan juutalaisille mennä Temppelivuorelle. Siihen lupaan ei sisältynyt lupaa rukoilla, vain käydä siellä. No, sinne meni 1500, pari tuhatta ortodoksijuutalaista, jotka sitten antoivat pitkät piupaut hallituksen mielipiteille ja ohjeille ja järjestivät siellä oikein kunnon kuoron ja lauloivat hatikvan. Se oli minusta aivan oikein, tottahan. Heillä on nyt oikeus laulaa heille kaikkein pyhimmällä paikalla heidän kansallislaulunsa. No, se sai aikaan hallituksen sisällä suorastaan ydinpommiräjähdyksen. Ja hallituksessa mukana oleva arabipuolue Raam, jolla on 4 kansanedustajaa, siis hallituksessa on 61 kansanedustajaa, niistä 4 kuuluu arabipuolueen. Ja asennoituvat aina kaikkiin tapahtumiin, mitä siellä tapahtuu, mellakat, kansannousut, intifadan puolikkaat. Ne asettuvat aina niissä islamistien puolelle toteamalla, että heillehän se kuuluu. Ja he, juutalaiset, vain kiusaavat heitä, kun aiheuttavat tällaisia mellakoita. Tässä tämä on pelkästään puhtaasti hengellinen asia, ja tämä liittyy äärettömän voimakkaasti ja selvästi koko lopun aikojen suureen kuvaan. Sillä ortodoksi juutalaisuus ei suinkaan pidä kynttilänsä vakanalla näiden asioiden suhteen, vaan he tavallaan lietsovat tällaista liekin syntymistä. Me kuulimme tässä alussa tuosta liekistä. Se liekki on tuolla islamisessa maailmassa. Se on sellainen, joka saa polttoainetta kaikesta siitä, mikä liittyy Temppelivuoreen. Ja jollain tavalla heidän mielikuviensa mukaan islamilaisen perinnepyhyyden häpäisyyn, kun sinne tulee ei-muslimeja, siis kristittyjä ja sitten juutalaisia, jotka ovat kaikkein pahinta. Ortodoksijuutalaisuus pitää näyttävästi esillä omassa lehdistössään, jota tietysti myös luetaan muissakin ympyröissä, että he suunnittelevat tuo uhrialtarin rakentamista sinne ja kolmannen temppelin rakentamista. Ja nämä asiat ovat olleet koko tämän kevään aikana, viime pääsiäisestä lähtien, ne ovat olleet voimistuen esillä jatkuvasti heidän lehdistössään. Ja mehän tiedämme, että sinne tulee vielä temppeli.
Mehän tiedämme Raamatun ilmoituksen mukaan, että siellä aloitetaan vielä vanhan testamentilliset uhritoimitukset. Daniel mainitsee tässä luvussa 9 ja jakeessa 24-27, erikoisesti siinä viimeisessä jakeessa 27, jossa mainitaan eräänä aikana tulevaisuudessa, ja hänen koko profetiansa liittyy tavattoman pitkään aikajanaan, josta vielä on 7 vuoden jakso edessä päin, että siellä lakkautetaan tuon jakson aikana teurasuhri ja ruokauhri, joita ei voida lakkauttaa ennen kuin on aloitettu. Ja ei voida aloittaa ennen kuin on valmistettu uhrialttari ja jo temppeli sen perään tavallaan pyhittämään tuon uhraamistoimenpiteen. Ja näitä luetaan näitä tekstejä ympäri arabimaailmaa hyvin tiiviisti, erikoisesti nyt lähialueilla. Ja edelleen, kun nyt pysytään näissä voimakkaasti sanotaan, eskatologisissa tapahtumissa tai niihin viittaavissa, niin Saudi-Arabia on puolestaan, joka on siis islamin uskon synty ja kehto, he ovat alkaneet ottaa etäisyyttä koko temppelivuoriasiaan. Saudi-lehdistössä on tietenkin kuningashuoneen luvalla, ilman sitä ei siellä tapahdu mitään tällaista. He ovat ottaneet etäisyyttä ja ilmoittaneet, että ei temppelivuori oikeastaan kuulu islamille ollenkaan. Ei Muhammad ole koskaan siellä käynyt. Eikä siellä ole mitään islamille kuuluvaa perinnepyhyyttä, sellaista jota on Mekassa ja Medinassa. Ja itse asiassa he ovat tyrmänneet palestinalaisten, jordanialaisten ja lähinnä tähän liittyy myös Turkki voimakkaasti. Näiden suunnitelmat temppelivuoren pyhyyden voimistamiseksi juuri heitä koskeville sunnimuslimiryhmille. Tämä on aiheuttanut todella suuria kalabaliikkeja ja vastakkainasetteluja islamilaisessa maailmassa. Heidän uskontonsa tyrmää sen, mitä koko islamin usko on pitänyt tähän asti aivan kuin kivijalkana ja heille kuuluvana tosiasiana. Me näemme kaikenlaista asiaa tapahtuvan tuolla Lähi-idässä. Hyvin harvoin ne asiat, mitkä tulevat tänne länsimaiseen lehdistöön ja mediaan, niin niissä hyvin harvoin mainitaan syitä. Mainitaan ainoastaan näkyvät seuraamukset. Kuitenkin nämä syyt, mitkä johtavat näihin näkyviin seuraamuksiin Lähi-idässä, ovat pääsääntöisesti hengellisiä. Ne liittyvät tavalla tai toisella uskontoon, ne liittyvät islamin eskatologisiin mielikuviin, siis heilläkin on lopun aikoihin liittyvä tällainen voimakas näköala. Ja ne, mitkä sitä asiat tapahtuvat, niin ne ovat suoraan seurausta siitä, että joku on jollain tavalla koettanut asettua vastustamaan islamin tulevia eskatologisia kuvioita. Jos mä kysyisin teiltä, kuinka moni teistä odottaa Jeesuksen paluuta, voitte nostaa kätenne. Jäikö sinne jonkun käsi alas? Toivottavasti ei jäänyt. Näinhän me kristityt tietenkin. Sehän on meidän koko tulevan maailman aikamme kohokohta. Hän palaa takaisin. On myöskin tulevan kirjani nimi, en sen siksi tähän ottanut, vaan nimenomaan hän palaa takaisin. Hän vie omansa ensin pois kohtaamasta vihan ajan kauhuja ja sitten palaa omiensa takaisin perustamaan 1000-vuotisen valtakunnan ja hallitsemaan siinä. Jos minä olisin juutalainen rabbi ja kysyisin tänään synagogaseurakunnalta, kuinka moni teistä odottaa Messiaan paluuta, siellä nousisi yhtä monta kättä kuin on läsnäolijoitakin. Messias odotus on tämän päivän juutalaisuuden kaikkein kuumin kysymys, tai liittyy tähän samaan kuumaan kysymysryppääseen, johon liittyy uhrialttari, uhraamisen aloittaminen ja kolmas temppeli. Jos mä olisin muslimi-imaami ja kysyisin teiltä, kuinka moni teistä odottaa Al-Mahdin paluuta, jälleen nousisivat kaikki kädet. Islamin eskatologia tuntee myös tällaisen
suluissa sitaateissa messiaanisen hahmon nimeltä Al-Mahdi, joka tulee aikana hallitsemaan koko maailmaa. Hän ei olekaan mikään vähäpätöinen tyyppi, eikä mitenkään vaatimaton. Hän aloittaa toimintansa islamin opetuksen mukaan. Hänen maailmanvalloitustoimintansa alkaa Jerusalemista. Mutta se ei voi alkaa Jerusalemista niin kauan kuin Jerusalem ei ole islamilaisen valtion hallussa. Jos te ymmärrätte nämä tausta-ajattelut, heille erikoisesti tämä Mahdi-kysymys korostuu Iranin eskatologiassa. Vaikka he ovat siiamuslimeja, niin näin sunnalaisuus ja siialaisuus pitävät näyttävästi esille tätä Al-Mahdia. Ja hän tulee aloittamaan todellakin maailman valloituksensa Jerusalemista, jos ne onne hän perustaa päämajansa. Mutta hän ei voi mennä tuohon kaupunkiin vielä, kun siellä asuukin juutalaisia. Ja se ei ole tuo valtio, jonka sisälle Jerusalem, eli Al-Quds aikanaan tullaan ottamaan hallintaan, niin siellä ei ole vielä valtiolta nimeltä Filasteen, eli Palestiina. Siksi heidän täytyy, jotta heidän oma eskatologiansa toteutuu, heidän täytyy saada alue tai tuonne alueelle valtion nimeltä Palestiina, jossa Jerusalem, erikoisesti vanha kaupunki, erikoisesti koko temppelivuori, sen tulee olla islamin hallussa ja tuon valtion pääkaupunki. Nämä ovat heille kiveen hakattuja, peruuttamattomia asioita, jotka on sidottu heidän omaan oppiinsa. Siksi kysymys Jerusalemin perinnepyhyydestä on heille äärimmäisen tärkeä. Koko islam oppirakennelmana se pysyy pystyssä tai kaatuu juuri nimenomaan tämän Jerusalemin kysymyksen kanssa. Se on juutalaisille tärkeä. He odottavat Messiasta. Palaan siihen seuraavassa osiossa enemmän tarkemmin. Se on meille kristitylle tärkeä siksi, että tuossa kaupungissa sovitettiin ihmiskunnan synnit. Kerta suoritteisella uhrilla koko maailman synnit 2000 vuotta sitten. Ja tuohon samaan kaupunkiin, sen lähistölle aivan, sinne ihmiskunnan syntien sovittaja palaa kerran fyysisesti takaisin. Ja tämä on se meidän kirkas tulevaisuuden näkymä. Ja tätä näkymiä, tai näitä näkymiä vastaan syntyvät koalitiot, jotka haluavat estää tällaisten juutalaisille tärkeän ja kristityille tärkeän tapahtuman toteutumisen. Siksi Lähi-idän asetelmia ei voida yksinkertaisesti tarkastella kuin lähtökohtaisesti niistä kohdista, jotka ovat oleellisia. Eli uskonto määrittelee toiminnan, joiden perusteella islamilaiset ryhmittymät tulevat toimimaan ja jatkamaan eteenpäin. Jos näitä asioita ei ymmärretä, niin on lähes mahdotonta ymmärtää niitä asioita, miksi Iran 1500 kilometrin päässä uhkaa tuhota juutalaisvaltion ja vapauttaa Jerusalemin. Nämä ovat heille tällaisia jatkuvasti esillä, mediassa esillä olevia puheenvuoroja niin presidenttien kuin imamienkin taholta. Miksi Indonesia, maailman suurin islamilainen valtio, haluaa Jerusalemin vapautettavaksi, vaikka ei ole mitään tekemistä koko paikan kanssa? Muuta kuin sen oman uskontonsa sisälle muodostettujen kehyksien puitteissa.